Tää kaveri. Tämähän vei aina tuota joko... Se englantilainen. Joo, se vei aina kerrallaan joku 2000 tänne. Sit se jäi kiinni joku... Hei, saa kiertää! Ei meillä ole mitään ihmeellistä. Meillä on lastenhuoneet niin sopussa. Tää on niin mielenkiintoinen, jotenkin erilainen kuin monet muut kodit. Miten niin? Kyllä hyvin kummallinen kävelyttä. Me ollaan ihan persoonallisia katsottuja. Tämä on ihan paljon tää asia. Ei siellä mennyt niin paljon. Onko se vähän temmin? Onko se hyvä kahvia? En mä ota kahvia. Täällä vaan vierailee. Matti, kahville. Näitä se poika nyt on. Maito. Ei se kusille mitään. On teille kahdessa kohdassa. Tänään oltiin kahdessa. Teillä oltiin kolmessa. Hei hei. Tehty tilaa kuule. Kaksi lautaa, keltapenkki. Ja ne tuo joku nätti lautanen ja tilattaa. Aina se keltainen, kun mä tiskasin sen. Mä ottaisin vaan vettä, jos teillä on mäkin otin. Taikka mehua. Tee kuppi. Mä teen mehua kannuun, hei. Voi ottaa tuon. Mä teen mehua kannuun, no, voin ottaa. Otat siellä. Vesi vanhin hauteista. Jumala parantajista. Onko tää kahvia? Laita nyt kuulia tuon. Nää laitat tuomaan lisää siellä. Älä juo kahvia, ei sun tarvitse. Hei, haluatko teitä? Ei ole pakko juua. Minä joo, kyllä. Haluatko teitä? Tässä Turkin evankelistat istuvat. Se on seuraavana. Niin seuraavana ei nukku. Toikohan ne tytöt sieltä vannoina? Joo, onko joku teitä? Pihalainen kanko. Eiköhän ne kaikki kanko. Toi on siis sun oma... Olli, juokse katsomaan jäitä kannuja takapihalle, lasikannuja. Niin, ja sitä ei tykkää. Tämä voisi olla, että sehän musiikitaarissa ylistät Herraa ja tanssit siinä Herran edessä. Eihän siinä musiikissa tarvi henkeä olla, kun hän ei ole pahaa henkeä. Musiikissa on yleensä sielua paljon. Ne on meillä tärkeää. Ja mullakin meni pitkän aikaa, niin mä tavallaan tajusin, että ihmiset on todella niin erilaisia. Ja no Paavo voi edes ottaa tikkaa ja prähkää. En mä tiedä tikkaa ja prähkää. Oikein kuunnella, mutta sitten tää ottaa toinen kaveri. En mä aina välttämättä. En mä sellaisen selkää missään tapauksessa. Mä olin tämmöinen. Ja toinen sanoi, että en minä missään tapauksessa halua sellaisen selkää. Ei, meni ihan vaan istuakaan siihen kyytiin. Toinen taas, oi se on tosi makea. No se on todella mukavaa. Se on makea mennä tuosta ulkomaan. Ja nehän sitä... Ei pidä niinku joitakin asioita, ei pidä hengellistä. Hengellistä. Niinku se helposti tulee siitä näin, että aletaan niinku omien... Saatko sitä meidän äiti? No, mun pitää pitää saada siitä. Laita kasetille. Kekka! Tuossa kuuntelee, äiti ei pysty tästä. Se on ehkä siitä, kun on tottunut kuuntelemaan niin kuin monta, 10 vuodet tottunut kuulemaan erilaista, niin sitten siitä on niin kuin kaikki muut tuntuu vielä. Itse katsotaan musiikin taossa. Niin ja sitten kun ollaan jotain... Tässä kuulee hyvin juttuja, hei, tässä. Mulle tuli tässä on niin kuin uskon henki tuosta. Ilta tuli ja hiljainen ilta. Wow. On se jännä, että mä olin juutalaisesti vielä tulossa, mutta Herran henki voimauttaa nää voimaleista. Hyvää yötä! Hyvää yötä, Heli! Se oli samalla pizzaa ja veti Coca-Colaa ja rukoili ihmisten puolesta. Niin, kun sä ajattelet sitä, niin se, kuinka se paljon se loukkaa just sitä uskonnollista pyhyysnäkemystä. Tiedätkö? En mä tässä voisi soittaa niiden rukouksen. Veera varmaan nukkumassa, mutta täytyy soittaa se huomenna. Venäjällä. Joo. Se varmaan, kun siellä on tunnin edellä. Kiitos Herra, halleluja, kiitos Herralle.
Kiitos Jeesus. Se mitä ennen tuli kovalla työllä, nyt tulee vahva ihmiset ylistää Jumalaa. Kirkokappaleista ei tarvitse enää rukoilla parantumista. Koska on rukoilta Jumalan kuulla. Ja koska me tiedämme hänen kuulevan meitä, niin me tiedämme, että meillä on se kaikki, mitä me olemme annettu. Koska me tiedämme hänen kuulevan. Mä tiedän aivan absoluuttisen 100%, että Jumala on kuulla. On kuullut jo montakin kertaa. Ei yhden kerran, vaan kuullut monta kertaa. Ja jos me tiedämme hänen kuulevan meitä, niin me tiedämme, että meillä on se, mitä me annan meitä. Eli niin kuin Jeesus sanoi, kaikki mitä te rukoilette uskoa saaneet. Et siitä mä oon ainakin 100% varma, että Jumala kuulee. Ja sit ainoa mitä mä näen, että me ylistetään Herraa, kiitetään sitä. Kiitos Herra. Uskokaa saaneenne, niin se on teille tuleva. Nykykäännös sanoo oikea käännös, siinä on vähän väärä käännös. Se on teidän. Se on teillä. Täytyy omistaa uskossa, mitä toivotaan. Kiitos Herra Jeesus. Matti, voitko lopettaa sen kuvan, että saa keskittyä rukoukseen? Loukkaatko sinun pyhys? Ei, mutta en mä halua, että se tulee tähän kameralle. Mä menin sen luo siinä. Mulle tuli se, että kokouksessa niin oikein uskonhenki. Siellä oli ihmeellinen uskonhenki. Mä menin kertoa siitä, mitä on tapahtunut sille yhdelle kappalaiselle.